Moro! Nyt sain nyt luukun kuntoon. Siihen oli pari halkeamaa ilmestynyt tuohon lukon kohtaan. Nyt se näyttääkin jo ihan hyvältä. Mutta joo, seuraavaksi pitäisi vahvistaa tätä kattoa. Sinne pitäisi laittaa vähän lisää lattarautaa. Semmosta olisi seuraavana luvassa. Ja sen jälkeen tää olisikin aika lailla valmiina passovermeitä varten. Toki minusta akustoa vieläkin puuttuu. Mutta mä nyt varmaan kasaan sen nyt tässä kuussa, ehkä. Niillä akuilla mitä mulla nyt on. Ja niinpä ei saa ainakin sitten tänä vuonna johonkin tapahtumankin vielä. No niin, sitten vaan lisää lattarautaa tonne kattoon. Mä tosta otan nuo vaimennusmatot Silent Coatit tosta alta pois ja liimaan Multibond Rapidilla vaan lisää tonne lattarautaa. Varmaan noin vinottaa laitan tonne tuonne ja tuonne ja tuonne ja tuonne ja tuonne ja tuonne. Jokaisen väliin lisää lattarautaa, niin eikä se olla riittämään. Tuolla on jo 6 metriä tuossa katossa lattarautaa jo, mutta eihän se vielä riitä. Laitetaan lisää. Olisi taas vähän lisää rautaa katossa. Aika härskin näköinen jos se tuli nyt, mutta no eiköhän se vähän tukevampi oo. 3 metriä tuohon meni lattarautaa ja 1,5 purnukkaa meni Multibondia. Nyt on luukku korjattu ja katto vahvistettu, eli periaatteessa nyt on kaikki nyt tehty mitä nyt piti tehdä ennen kun voi alkaa koteloa tänne asentamaan. Eli seuraava homma on sitten kotelon laitto tänne, mutta ihan ekana tänne pitää laittaa akusta varapyörämonttuun ja se on täällä näin sitten. Pystynkö mä näyttämään tästä?
Täällä on tuo levy ja se alla sitten on on se mun akkumonttu siellä, varapyörämonttu mikä oli ennen. Niin mä tein tänne tämmösen vähän isomman lootan, niin mahtuu vaikka mitä tuonne. Mutta joo, jatketaan sitä joskus viikon kuluttua. Morjens.